Tiedätkö, sä voisit tsekata, että mitä mä oikeasti teen mun kanavalle ennen kuin sä tilaat, koska siis mä en itsekään tiedä, mitä mä tuun tekemään seuraavaksi. Mä voin tehdä ihan minkä tahansa videon ja ihan minkä tahansa ajan kuluttua seuraavaksi. Että jos sä tilaat mut jonkun yhden sarjan takia, niin sä tuut pettymään hyvin pahasti. Eli en mä voi sua määräillä, mutta mä nyt vaan ehdotan ja kannatan, että sä meet kurkkaan vaikka noin soittolistat tosta alapuolelta ja niitten perusteella päätät, että tykkääks mun sisällöstä ylipäätään tai mun hahmosta ylipäätään ja sit tilaat niitten perusteella. Koska todennäköisesti homma tulee jatkuu samalla tavalla, että tää tulee satunnaista sisältöä satunnaisena kuluttua. Sen takia mä päätän mun kaikki videot siihen, koska se pitää paikkansa. Se on vaan se fiksuin asia, mitä kannattaa tehdä. Tsekata kanava ennen kuin tilaa. Mutta ehkä se on vaan mä. Tee mitä tykkäät.